sois, Camilla Chips taas täällä taas pitkästä aikaa. Suoraan aiheeseen, joka meillä siis todellakin on. Ekana mä haluaisin kertoa vähän mun kuulumisia, ja niitä ei kyllä ole paljon, mutta siis eilen synttärit. Ja kiitos kaikille, jotka pääsivät sinne tulemaan. Ja sitten itse tämän videon aiheena, mitä voi tehdä synttäreillä, ohjelma. Koska joillekin se on tosi vaikeaa keksiä kuulumisista muuta kuin että mä just eilen täytin tuossa 13 ja mä oon siis nyt jo yläkoulussa ollut pari viikkoa ja meidän luokka on, enkä halua käyttää mitään ilkeitä sanoja, mutta ei niin kiva. En tiedä miten, mutta meidän luokka on tosi hiljainen. Ainakin joskus. Mut kiitos niille, jotka pilaa meidän luokan hiljaisuuden. Niinku oot ihan Eli ekana listalla on klassinen pullonpyöritys. Jos sä et ole ikinä leikkinyt tai siis pelannut pullonpyöritystä, sä et ole varmaan koskaan käynyt synttäreillä. Eli kai tajuu, niin pullonpyöritys menee siis sillä tavalla, että synttärisankari pyörittää ekana sitä pulloa, mieluiten tyhjää pulloa. Se on ehkä paras vaihtoehto. Pyörittää ja se on semmonen, että katsotaan kuka antaa missä järjestyksessä lahjat. Eli sit kun se pullo on pyörinyt sen, kauan se on pyörinytkään, ketä sen korkki osoittaa, niin antaa synttärisankarille ensimmäisenä lahjan. Ja sitten mennään sitä, kunnes kaikki ovat antaneet lahjansa. Toisena on tutustumisleikit, esim. Lännen nopein. On aika helppo olettaa, että sun kaikki kaverit eivät välttämättä vielä tunne toisiaan, mutta olisivat varmasti hyvää pataa, jos tuntisivat. Lännen nopein on sellainen, että siinä keskellä on yksi, joka pyörii silmät kiinni ja sitten osoittaa jotakuta tyyppiä, joka menee kyykkyyn, ja sen vieressä olevat tyypit, oikealla ja vasemmalla puolella olevat tyypit, pitää niinku sanoa toistensa nimet mahdollisimman nopeasti. Ja joka nyt oli hitaampi tai ei sanonut, niin se menee keskelle ja sitten se niinku menee sitä, niin siinä oppii aika nopeasti. Muistaa, että kerratkaa ne kaikki nimet ekana, koska muuten siitä pelistä tulee aivan mahdoton. Seuraavana olisi Jackbox TV ja se on Nintendo Switchillä myös maksullinen. Mutta jos sulla sattuu nyt olemaan se, niin se on aivan täydellistä puuhaa. Seuraava, josta kannattaa ottaa paljon hyötyä. Jos sulla on ystäväkirjoja, niin ne voisi täyttää. Koska mulla se aina unohtuu ja mulla varmaan on ystäväkirjoja, jotka on täytetty viimeksi joskus 100 vuotta sitten. Kun mä olin joku 5. Terit on tosi hyvä tilaisuus siihen, että ne ystäväkirjat voidaan täyttää. Okei, eli nyt tämän jälkeen seuraavana listalla olisi Pass the Shoe. Ja silleen, että lauletaan Pass the shoe for me to you. Oh, pass the shoe for me to you. Niin, jos te ette tajunnut tosta yhtään mitään, koska ette varmaan tajunnut, niin voin näyttää nyt tällä petsillä. Niin. Eli siinä on kenkää. Ja sitten annetaan aina seuraavalle, että pass the shoe for me to you. Ja sitten kun siinä on se to you, niin se menee silleen, että sä pidät sitä yhtä kenkää sun kädessä silleen to you. Jos ette vieläkään tajunnut, niin annetaan kaikille yksi väri. Ja sitten kaikilla on paperi. Ja sitten sinne saa piirtää mitä vaan. No, ehkä ei ihan mitä vaan kannata piirtää, mutta ymmärrätte kuitenkin. Ja sitten ne paperit vaihdetaan esimerkiksi 2 minuutin välein, mutta sitä voi pidentää tai lyhentää sitä aikaa, kun siitä montako on pelaamassa. 2 minuuttia on ihan hyvä aika. Totuus ja tehtävä. Eli kysytään valitsemallasi henkilöltä, että totuus vai tehtävä, ja sitten hän sanoo esim. Totuus, ja voitte kysyä jonkun totuuden. Mutta muistakaa huomioida, että kaikki eivät halua vastata kaikenlaisiin kysymyksiin. Joten jos on tällaisia henkilöitä, jotka ei halua vastata esim. Ihastuksiin tai tällaisiin tosi tonaalisiin juttuihin, niin muistakaa kunnioittaa tätä. Viimeisempänä, mutta ei vähäisimpänä ja todella hauskana on visa. Eli sankari tekee itsestään visan.
Ne sitten kysyy vierailta nämä kysymykset. Ja no, se joka saa eniten oikein on tietenkin voittaja ja voi antaa aina pienen palkinnon siinäkin. Tässä oli tosiaan tämmönen lyhykäinen video. Ja mä oon tosi paljon, että mä en oo postannut, kun mä postaan mun toiselle kanavalle enemmän. Ja välillä mä rakastaisin, jos mä voisin tehdä, mutta kun mun puhelimestakin loppuu koko ajan tilaa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja no toivottavasti joku edes katsoo tämän, mutta toivottavasti te 40 mun tilaajaa katsoisitte tämän edes kerran. Syntymäpäivää mulle ja näkemisiin!